Eli sitten mä jaan tästä vielä PowerPoint-esityksen. Ja no niin, eli koitetaan päästä liikkeelle. Eli tosiaan nyt käydään nopeasti läpi hallitusohjelman toimeenpanoon liittyen kärkihanketta, joka on siis digitalisoida julkiset palvelut. Ja tämä siis jakautuu 3 toimenpiteeseen, joista ensimmäisenä toimenpiteenä luodaan kaikkia julkisia palveluita koskevat digitalisoinnin periaatteet. Ja näistä pidettiinkin viime kuussa yksi tämmöinen sidosryhmätilaisuus, ja tänään pidetään toinen ja käydään vähän läpi asioita, että mitä meidän pitää konkreettisesti ja mitä me ollaan nyt ajateltu, kenen kanssa tätä työstää, ja toivoisin kaikilta mahdollisimman paljon ajatuksia ja näkemyksiä siihen, että kuka ja miten tähän asiaan kannattaa ottaa mukaan tämän työstöön. Viittisitkö sä, Tiia, varmistaa, kun mä en noita, pystytkö päästä istumaan siihen jotenkin sillä, että sä näkisit sen, jos siellä joku huutelee sinne kulmaan, kun mä en valitettavasti nyt näe tätä chattia, se hyppii vähän aikaa. Eikö näiden ääni tule missään? Valitettavasti ääni ei tule, ja tietenkin Twitteri olisi toinen vaihtoehto, mutta koitetaan sen Periscopen kautta. Harjoitellaan, katsotaan kuinka käy. Ja eli tosiaan lyhyesti siis ideana periaatteissa on tietenkin luoda edellytykset tälle julkisen sektorin digitalisaatiolle, ja tämä koskettaa meidän hallituksen yhtä strategista painopistettä, ja siellä sitten digitalisoida julkiset palvelut on omana kärkihankkeenaan, ja kokonaisuutena siihen on ajateltu investoida 100 miljoonaa euroa, ja toki näihin periaatteiden työstöön ei rahaa siinä mielessä mene, että on enemmänkin kyse siitä, että löydetään ne yhteiset pelisäännöt siinä, mitä sillä digitalisoinnin periaatteella oikeasti tarkoitetaan. Eli niillä pyritään luomaan tosiaan yhteisiä pelisääntöjä tähän toimintaan kaiken kaikkiaan. Ja tämä vuosi niitä puuhataan, ja tammikuussa ne pitäisi olla sitten valmiina. Eli tiukalla aikataululla mennään. Ja se konkreettinen tilanne, miten nyt tällä hetkellä meidän olisi tarkoitus työstää näitä periaatteita, en tiedä miten näkyy sinne etäilijöille, mutta ei anneta se häiritä, koska mä käyn noin ihan suusanallisesti läpi. Eli tietenkin nyt pitää varmistaa ja huomioida, että me keskustellaan riittävän monen tahon kanssa ja osallistetaan mahdollisimman moni tähän työhön mukaan. Ja muistutuksena siis innokylä.fi-sivustolta löytyy digitalisoinnin periaatteet, tämä työympäristö, jota kautta voi osallistua tähän, ja ne huomioidaan ja niitä on jo huomioitu näiden periaatteiden koostamisessa. Mutta tämmöisiä ilmeisiä tahoja on tällä hetkellä havaittu sidosryhmiksi. Esimerkiksi tietenkin valtioneuvosto on itsessään selkeästi merkittävä taho ymmärtää, mitä hallitus hakee näillä periaatteilla. Kaiken kaikkiaan ne on aika hyvin keskusteltu ja käsitelty. Tietenkin sitten valtiovarainministeriön julkisen hallinnon ICT-toiminto on siinä mielessä merkittävä, että tulee ihan lainsäädännön näkökulmasta meille tehtäväksi vastata kansallisen tason digitalisaatiosta. Sitten meillä on erityyppisiä ryhmittymiä, tämmöisiä poikkihallinnollisia ryhmiä, niin kuin esimerkiksi tämmöinen niin sanottu vatkausryhmä. Tämä on valtiohallinnon sisällä oleva tämmöinen ryhmä, missä on eri ministeriöiden kautta virastojen toimijoita, ja siellä sitten jaetaan tietoja. Ja tämä ei ole siis ainoa ryhmä, näitä on muitakin, ja tietenkin tämän tyyppisissä foorumeissa näitä aktiivisesti tässä ollaan jo käyty ja jatkossa käydään. Sitten esimerkiksi Suomen yrittäjien kanssa käytiin 2-3 viikkoa sitten keskustelut näiden periaatteiden puitteissa, ja sieltä ollaan saatu, sanotaan, niin kuin etujärjestön näkökulmaa näihin periaatteisiin.
Toki vielä jäi vähän auki se, että miten ihan yrittäjät ja yritykset itsessään, ja tässäkin nyt pitää huomioida, että meillä on mikroyrittäjiä, mikroyrityksiä, meillä on PK-sektoria, meillä on sitten siellä keskisuurten yritysten yläpäässä ja sitten on ihan isoja pörssiyhtiöitä ja kaikilla on hyvin erityyppisiä tavoitteita sitten oman toimintansa näkökulmasta, joten tähän toivoisin myös näkemyksiä myös muilta, että minkä tyyppiset ihmiset ja tahot ja yritykset haluaa osallistua tähän. Esimerkiksi, nyt en muista sitä ry:n nimeä, mutta ohjelmistopuolella on myös muitakin kuin ohjelmistoyrittäjät ry, jotka pyrkivät edesauttamaan ja edistämään digitalisaatiota. Tämän kaltaisia tahoja ja toimijoita pyritään saamaan toki tähän mukaan mahdollisimman paljon. Ja tämä ei ole siis mitään salatiedettä, vaan mahdollisimman avoimesti nämä tietenkin pitää tehdä. No sitten meillä on tämä sähköisen asioinnin ja demokratian kehittämisohjelman toimintamallit, eli tämä SADE-ohjelma, joka on nyt päättymässä, ja tähän liittyviä toimintamalleja tietenkin sitten tuodaan näissä periaatteissa mukaan. Sitten ohjelmistoyrittäjät ry nostettiin tämmöisenä yksittäisenä yhdistyksenä kanssa esiin, että heidän kanssa pitää käydä vielä huolella läpi, että saadaan ohjelmistoalan toimijoiden näkemykset näihin periaatteisiin, kun periaatteet kuitenkin tulee sitten käytännössä mukaan sitä kautta myös yritysten toimintaan, että miten yritykset osallistuu tämän Suomen digitalisaatioon ja eri ministeriöiden ja virastojen digitalisaatioon. Esimerkiksi hankintaan liittyviä asioita meidän pitää huomioida näissä periaatteissa. Sitten teknologiateollisuus, elinkeinoelämän keskusliitto, tämän kaltaiset tahot. Tietenkin pitää huomioida myös meidän isot yhtiöt, jotka vie meidän yksityisen sektorin toimintaa eteenpäin. Heidän kanssaan tai ainakin teknologiateollisuuden kanssa on nyt sovittu tuossa palaveri ja EK:n kanssa on vielä työn alla. Sitten Kuntaliitto on ollut mukana ja toivottavasti on entistä aktiivisemmin mukana tässä, eli Kuntaliitto tietenkin sitten edustaa kuntia, ei toki omaa sinällään niin kuin suoraa mandaattia niin kuin tavallaan johtaa kuntien toimintaa, vaan se on ihan edunvalvoja siinä, missä muutkin vastaavat toimijat, mutta heillä on varmasti hyvä näkemys koko kuntakentästä. Sitten kunnat itsessään, eli toivotaan tietenkin paljon aktiivisia kuntia mukaan näiden periaatteiden työstämiseen. Ja tässäkin on erityyppisiä kuntia. Meillä on tietenkin Helsingin kokoista kaupunkia, jolla on niin kuin ihan erityyppiset haasteet ja tavoitteet ja projektit kuin vaikkapa Kempeleellä tai sitten missä päin Suomea ollaankaan minkä kokoisissa kunnissa. Eli haasteet on hyvin erilaisia ja toivottaisiin niitä näkemyksiä myös tosi vahvasti kuntasektorilta, koska puhutaan kuitenkin koko julkisen sektorin digitalisaatiosta. Tämä ei siis ole valtionhallinnon digitalisaatio, vaan siis koko julkisen hallinnon, koko julkisen sektorin. Sitten tietenkin kuntayhtymät, näitä on erityyppisiä. Tästä puuttuu sidosryhmänä muun muassa itse asiassa sote-sektorilta konkreettisia sidosryhmiä. Sitten tämmöisiä niin kuin Sitra, tietenkin Sitran kanssa ei olla vielä palaveerattu aiheen tiimoilta, mutta toivotaan, että kedetään. Sitten kun puhutaan asiakaslähtöisyydestä, niin tässä on myös semmoinen todella iso pureskelun paikka, että miten me saadaan kansalaiset tosissaan mukaan tähän toimintaan. Toki me kaikki ollaan tässä eri sidosryhmissä, edustetaan tietenkin Suomen kansalaisia, mutta millä me saadaan semmoinen kansalainen, jolle ei tavallaan ole sitä omaa lehmää ojassa tässä asiassa, koska tässä on tarkoituksenakin, että esimerkiksi Suomen yrittäjät ajaa omien jäsentensä etua ja sen pitääkin olla tällainen, mutta millä me saadaan esimerkiksi eläkeläiset mukaan näiden periaatteiden työstämiseen, lapset, nuoret, opiskelijat, työssä käyvät, eli tämän tyyppisiä tahoja ja kun tämä on todella massiivinen
harjoitus, niin se asiakaslähtöisyys näiden periaatteiden työstön näkökulmasta niin on vielä syytä huomioida. Sitten Juhtaan tämmöinen julkisen hallinnon neuvottelukunta. Käytännössä sanotaan verrattuna vaikka patkausryhmään, niin tällaista hyvin poikkihallinnollista toimintaa. Siellä on myös kuntasektoria mukana ja tämmöinen foorumi, missä paljon keskustellaan tietohallintoon liittyvistä asioista. Eli jos etäilijöillä on näihin sidosryhmiin suoraan ajatuksia, niin voi heittää vaikka chattiin nyt saman tien. Me voidaan laittaa listalle tai jos ei ole, niin sitten voi myöhemmin olla yhteydessä ja tosiaan sen innokylä.fi-sivuston kautta löytyy nämä digitalisoinnin periaatteet. Ja tosiaan mä nauhoitan tämän sitten tässä vielä toisella työkalulla, niin mä pistän tämän jakoon tämän esityksen sitten myöhemmin. Pahoittelut, että nyt viestintä tänne päin on vähän haastavaa. No sitten se itse materiaali, mikä sitten tosiaan periaatteessa ei ole tarkoitus työstää. Joo. Joo. VRK, no laitetaan VRK tuohon niin kuin kokonaisuutena, joo. Se on ihan totta. VRK:ssa tietenkin siis on, VRK hallinnoi vaikka kansalliseen palveluarkkitehtuuriin liittyviä asioita, niin se on jo itsessään merkittävä juttu. Toki tässä VRK tulee vähän niin kuin luonnollisesti näihin asioihin mukaan, mutta pistetään se tuohon listalle. Tuliko mitään muita? Satuitko huomaamaan? Ei taisi olla aina. Joo. Huudakaa vaan. Ja hienoa on, että löysit tänne. Katoin, että olit ilmoittautunut Google Plusan kautta, mutta valitettavasti yllättäen tämä hallinnon läppäriin ei paljon Hangouts-plugareita asennella. Opitaan taas jotain. Ja tosiaan sitten se materiaali, mistä nyt niitä periaatteita voidaan pohjustaa, on tietenkin siis niin kuin sanottu, että tässä ei ole tarkoitus tehdä uusia periaatteita sinällään, vaan tietenkin tässä koostetaan ne hyvät käytännöt ja näkemykset, jotka on jo valmiina olemassa. Eli jos jollekin on tullut sellainen kuva, että tässä taas tehdään jotain uusia periaatteita, niin kyse ei ole niinkään siitä, vaan kyse on siitä, että me nyt koitetaan löytää se yhteinen sopimus siihen, että miten tämä digitalisaatio, josta paljon jauhetaan, niin oikeasti tapahtuu. Tässä on nyt semmoisia esiin nostettuja materiaaleja, joita nyt joka tapauksessa käydään läpi. Aloittaen ylhäältä julkisen hallinnon asiakkuusstrategia, joka on VM-johdolla jossain välissä tehty, ja siellä on paljon hyviä asioita siihen asiakaslähtöisyyteen, asiakkuusnäkökulmaan. Se käydään huolellisesti läpi ja nostetaan sieltä niin kuin periaatetasolle asioita, jotka pitää niin kuin, olla siellä mukana, että sitä asiakkuusstrategiaakin oikeasti noudatetaan. Sitten avoin data.fi ja ylipäätään avoimen tiedon asiat. Ne käytiin nyt, me käydään tosiaan nämä yksittäin läpi, ja tämä avoin tieto on nyt oikeastaan ensimmäinen sellainen huolellisesti käyty läpi. Meillä on nyt seuraavat viikot aika kiireistä aikaa, jossa me käydään nämä kaikki yksitellen läpi. Ja pyritään niistä löytämään semmoisia niin kuin konkreettisia periaatteita, jotka oikeasti ohjaisi julkisella sektorilla sitä digitalisaatiota. Ja esimerkiksi avoin dataan liittyen periaate voisi olla, että teet tietovarannoistasi avoimia. Eli ei kirjoiteta periaatteeksi, että ole avoin tai mitään kovin tylppiä periaatteita, vaan konkreettinen actioni, konkreettinen toiminta, kun jossain päin on projekti alkamassa, hanke, johon liittyy ICT:tä, lähes kaikkeen nykyään liittyy, niin se periaate, mistä se
toiminta pitää lähteä, on tämän avoin datan näkökulmasta tuo, että teet tietovarannostasi avoimia. Ja tämän tyyppisistä asioista meidän pitää siis tämän vuoden aikana vielä keskustella, että onko nämä oikeasti hyviä, oikealla tavalla ohjaavia periaatteita, että jos tuosta tulee oikeasti periaate, niin mitä se tarkoittaa meidän koko julkisen sektorin digitalisaation kannalta, onko se hyvä juttu. Lähtökohtaisesti itse pidän tätä hyvin niin kuin luonnollisena periaatteena, kaikki tästä puhuu, mutta sitten kun se viedään tolle tasolle, niin se, että ne lähtökohtaisesti oli järjestelmä sitten niin sanotusti suljettu ratkaisu tai sitten 100% avointa lähdekoodia, niin se ei välttämättä tarvi poistaa sitä, että me tehdään edelleen niistä tietovarannoista avoimia, jolloin me pystytään rakentamaan palveluita tämän kyseisen järjestelmän tietovarantojen tai sillä tavalla, että joku uusi palvelu hyödyntää tämän kyseisen ratkaisun tietovarantoja. Siitähän siinä on siis kyse. Tämä tulee myös tämän hallitusohjelman toimeenpanoon aika voimakkaasti mukaan, eli tavoitteena siis luoda yhden luukun malli ja sitten tehdä uutta lainsäädäntöä, tiedonhallintalakia ja nämä tavallaan, että meillä on tämmöinen periaate, niin tämä periaate mahdollistaa näiden asioiden toteuttamisen. Mitä siellä etäilijöillä näyttää kaiken kaikkiaan? Onko siellä, paljon siellä ylipäätään on? Okei, no niin. Sitten tosiaan se SADE-ohjelman toimintamalli käytiinkin läpi. Sitten tämä vatkausryhmä, eli tämä oli siis se valtionhallinnon tämmöinen keskinäisen toiminnan kehittämisen ryhmä, niin siellä on tehty aikanaan kehittämisen ohjeistusta, joka siis on ihan konkreettisia hyviä periaatteita, ja nyt tässä harjoituksessa siis on tarkoitus oikeastaan terottaa niitä periaatteita sille tasolle, että ne on ihan konkreettisia toimenpiteitä sit sille alkavalle projektille. Ontologiapalvelut, sanastopalvelut, kaikki tämmöiset asiat, ne käydään huolellisesti läpi, että nämä liittyy siis yhteisiin sopimuksiin siinä mielessä, että miten siellä niin sanotusti pellin alla nämä tietojärjestelmät keskustelee keskenään, miten ne ymmärtävät toisiaan. Jos me ei tehdä siellä tasolla sopimuksia, niin sen jälkeen meillä on taas kerran turhan monimutkainen tietojärjestelmäkokonaisuus, ja me siinä digitalisaatiossa onnistutaan sitten aina huonommin. Sitten hankintastrategia, ja strategioista ylipäätään voitaisiin sanoa, jos poimii tuosta vielä julkisen hallinnon konesaalistrategiaa, nyt ollaan luomassa uutta strategiaa, jolla koitetaan niin kuin yhdistää nämä strategiat, eli me siis toisin sanottuna, tai suomeksi sanottuna karsitaan niin kuin strategioiden määrää, sitten niin kuin julki-ICT-strategia on yksi semmoinen merkittävä strategia, niin nämä kaikki pitää tietenkin olla siellä näiden periaatteiden takana, ja toisaalta sitten periaatteet ovat myös tapa, jolla sitä strategiaa jalkautetaan käytäntöön, jolloin me uskotaan, tai jos meidän strategiaan tehdä julkisella sektorilla jotain tiettyjä asioita seuraavan 10-20 vuoden aikana, niin jotta siinä onnistutaan, niin meillä pitää olla tietenkin se toiminta nyt tällä hetkellä jollain tietyllä tavalla sorvattuna, että se yhdessä rakennettava laiva menee yhteiseen suuntaan. Sitten julki-ICT Lab, joka on siellä on merkittävässä roolissa kokeilukulttuurin näkökulmasta, joka on hallitusohjelmassakin mainittu isona toimenpiteenä, ja se on voitaisiin sanoa myös poikki kaiken läpileikkaava teema, siis kokeilukulttuuri. Ja tämä julki-ICT Lab siis mahdollistaa tämmöisten pilotointiympäristöjen hyödyntämisen, kun rakennetaan erilaisia sähköisiä palveluita. Ja tavoitteenahan siis ei tietenkään ole luoda tasan yhtä monopolia tähän labra-ympäristöön, tai pilotointiympäristöön, jossa me tehdään näitä digitalisaatioharjoituksia, vaan nyt meidän on tavoitteena etsiä ja mahdollistaa se digitalisaatio mahdollisimman matalan kynnyksen
strategialla, että ympäri julkista sektoria, oli sitten kuntatasolla tai uusilla itsehallintoalueilla tai sitten valtionhallinnossa, niin että me saadaan niitä pieniä lähtöjä ja jotta niistä saadaan kansallisia ja jotta ne saadaan leviämään muihin virastoihin, muihin toimintaan ja siihen ydintoimintaan, niin sitten me aletaan saamaan tuloksiakin aikaan. No, kokonaisarkkitehtuuri, se on hyvin merkittävä, julkisen hallinnon kokonaisarkkitehtuuri, merkittävää työtä ollaan tehty siellä niin kuin näiden periaatteiden näkökulmastakin. Sitten on erilaisia linjauksia, päätelaitelinjausta, tietoliikennelinjausta, viestintäpalvelulinjausta. Sitten on hallinnon turvallisuusverkkoon liittyviä asioita tai kyberturvallisuuteen liittyviä asioita. Ne on todella pinnalla olevia asioita tällä hetkellä ja ne tietenkin pitää huomioida tässä työssä todella herkästi ja me ollaan siinä kyllä niin kuin sanotaan koko aika anturit pystyssä. Sitten kansainvälinen kenttä on siinä mielessä mielenkiintoinen, että meillä on paljon benchmarkattavaa muista maista. Esimerkiksi britit ovat tehneet tämänkaltaiset periaatteet ja niitä on muistaakseni 18 tällä hetkellä ja gov.uk-sivustolta löytyy ja nämä periaatteet ovat siis sillä tasolla, että jos niitä periaatteita ei noudateta, niin kyseistä palvelua ei saada näihin gov.uk-palveluihin kytkettyä. Eli ne on kovat periaatteet ja tietenkin me pyritään pääsemään samalle tasolle näissä asioissa, että että meillä olisi yhteiset pelisäännöt tämän kokonaisuuden toiminnassa. Mutta UK ei ole ainoa. Meillä on tietenkin Euroopan unionin tasolla esimerkiksi Digital Single Market-tyyppisiä linjauksia, pitkän aikavälin linjauksia, että miten me sanotaan, tuo Digital Single Market on siis Euroopan unionin tasolla tämmöinen tavoitetila siitä markkinasta, digitaalisesta markkinasta, mihin me Euroopan unionin alueella ollaan menossa tällä hetkellä. Eli kun me ollaan kauppaa helpotettu, kaupankäyntiä mahdollistettu Euroopan unionin alueen sisäpuolella, niin se digimarkkina on vielä rakentamatta riittävän tehokkaaksi. Ja tähän liittyy myös nämä periaatteet, että millä tavalla me resonoidaan meidän omien kehitysten kanssa siinä mielessä, että me ollaan myös pelissä tässä Euroopan unionin tasolla. No sitten tämä digitalisaatiohaaste, eli hallitusohjelman yksi toimenpide oli siis purkaa vanhat prosessit ja digitalisoida ne. Tähän liittyen siis pääministerin ja ministeri Vehviläisen pyyntökirjeellä kesällä kerättiin esityksiä ympäri julkista sektoria ja tuli myös yksityiseltä sektorilta ja ihan yksityishenkilöiltä esityksiä ja niitä nyt työstetään tässä ihan joka viikko meillä on työryhmä kokoontuu ja me oikeasti työstetään niitä kokonaisuuksia niihin liittyen ja sieltä esimerkiksi on nyt pullahtanut ulos tämä kansallinen tulorekisteri, jonka ministeri Vehviläinen esitteli yhtenä rahoitettavana tai tavoitteena rahoittaa tämä kokonaisuus ja samalla tavalla siellä tullaan nyt tekemään esimerkiksi lupa- ja valvontatoimintaan on nyt yksi kokonaisuus ja sote-digitalisaatioon on yksi kokonaisuus, jossa sitten koitetaan löytää, siis sote-digitalisaatio on eri asia kuin tämmöiset niin kuin perinteiset potilastietojärjestelmän kehityshankkeet, jotka joka tapauksessa etenee, eli ne on siitä irrallisia olevia palvelukehityskokonaisuuksia. Ja näitä kokonaisuuksia siis tehdään ja ne kokonaisuudet tulee myös näihin periaatteisiin siinä mielessä, että kun siinä toteutetaan hallitusohjelmaa, niin meidän tietenkin tavoitteena on se, että niitä kokonaisuuksia, tai ne kokonaisuudet tulevat noudattamaan näitä periaatteita. Eli me voidaan hyvällä omalla tunnolla laittaa meidän digitalisoinnin periaatteet ja kontrata näitä kokonaisuuksia vastaan, joita nyt sitten rahoitetaan kuitenkin suhteellisen merkittävällä panostuksella. Ja sitä kautta voidaan oppia sitten, että kuinka hyvin ne periaatteet oikeasti toimii. Sitten tietenkin tähän kansalliseen palveluarkkitehtuuriin KAPAan liittyy valtavasti materiaalia ja se kokoaa oikeastaan kaiken siihen Suomen digiselkärankaan liittyviä asioita ja
sitä koitetaan lähestyä nyt useammastakin näkökulmasta ja vaikka kapa on niinkin lähellä meitä kuin vaan voi olla, niin silti sieltäkin saattaa jäädä niin kuin vahingossa jotain huomioimatta. Toivoisin kaikille että olette herkkänä, että näissä periaatteissa nyt huomioidaan riittävällä tasolla asioita myös kapaan liittyen. Eli tämä oli niin kuin kapalaisille tämmöinen toive. Ja tahoille, jotka toteuttaa kapaa. No sitten rahoitus, eli rahoitus on tietenkin yksi semmoinen merkittävä, että kun tämä tulee aina sellainen kiinteä kysymys, että kun tulee joku hyvä idea jossain vaikka pienessä virastossa, että miten joku asia voitaisiin tehdä uudella tavalla. Siitähän koko digitalisaatiossa on kyse, että me niin kuin kyseenalaistetaan se olemassa oleva prosessi ja kehitetään siihen jotain toivottavasti asiakaslähtöistä prosessia. Sitten sitä pilotoidaan esimerkiksi julkisen läpin kautta. Ja miten se rahoitus hoidetaan, että se saadaan oikeasti vietyä tai hankkeistettua, ensinnäkin, joka liittyy tuohon viimeiseen pykälään. Ja sitten se ei vielä riitä meille, vaan meidän pitää myös ymmärtää se koko sen ohjelmiston elinkaari, että kuka ottaa omistajuuden siitä projektista, onko kyseessä avoimen lähdekoodin ratkaisu, jos, niin tosiaan kuka sen omistaa, miten siihen rakennetaan avoimen tuotteen hallintamalli, vastaavat asiat. Ja tämmöiset rivit oikeastaan tässä vaiheessa on tähän materiaalin koostamiseen liittyen nyt noussut esiin. Eli siis summaroituna sidosryhmätyöskentely, jossa käytiin läpi ne tahot, joiden kanssa pyritään keskustelemaan. Sitten ne materiaalit, eli ne valmiit asiat, joita voidaan hyödyntää näiden periaatteiden työstämisessä. Esimerkiksi tästä puuttuu Mikael Jungnerin mainio raportti digitalisaatioon liittyen. Se ollaan myös huomioitu, vaikka se tuossa luekaan. Ja yksityisellä sektorilla sitten taas on paljon niin vastaavan kaltaisia ohjeistuksia, pamfletteja ja kaikkea mahdollista. Tämä on niin ehkä se kiehtova kysymys, että miten te näette, sanotaan tämä yksityisen sektorin puoli, mitä tässä ei vielä hirveän voimakkaasti ole, että onko siellä olemassa jotain valmista kokonaisuutta, joka voitaisiin huomioida näiden periaatteiden työstämisessä tai niin kuin periaatteissa vaikka sellaisenaan. Tuleeko kenellekään mieleen? Joo. No voi tulla kysymyksiä vähän ajan päästä, tai sitten tosiaan niin kuin sanottu, että laittakaa sinne innokylä.fi-palveluun. Se on niin kuin suorin kanava vaikuttaa näiden periaatteiden työstämiseen. Tietenkin myös ihan Twitteri, sitä kautta ottaa vaikka meikäläiseen yhteyttä, @kopponen, Facebookissa vaikka virkamiesten avoin verkosto, se on yksi hyvä paikka, missä pystyy spekuloimaan, sanotaan julkisen sektorin aktiivien kesken niistä mahdollisista periaatteista. Ja tosiaan jos tulee ehdotuksia, että ketä pitäisi tavata tämän aiheen tiimoilta, mä laitan tämän kalvosetin nyt varmaan tänään vielä sinne Innokylään, josta te pystytte katsoa tämän listan ja ehdottaa tapaamisia ja ketä pitäisi tähän ottaa mukaan. Ja meillähän on tulossa seuraava tämmöinen sidosryhmätyöpaja. Näitä pidetään siis vielä 2. Eli marraskuussa on seuraava. Muistatko päivää? Joo, se löytyy sieltä muun muassa VM:n sivuilta vm.fi kautta, oliko digitalisoinnin periaatteet. Mutta nekin tullaan tänne 18. Mikä? 18. Eli 18. marraskuuta
ollaan päästy eteenpäin. Meillä on esimerkiksi tähän materiaalin koostamiseen, me ollaan varmaan, jollei nyt ihan kaikkia olla vielä kedetty, niin melkein kaikkia. Näistä sitten tietenkin jatketaan näiden periaatteiden työstämisiä. Meillä on tällä hetkellä noin toistakymmentä semmoista ajatusta niistä periaatteista, minkä tyyppisiä asioita meillä pitäisi olla esimerkiksi siihen mobile firstiin, millä tavalla me rakennetaan aidosti mobiiliin soveltuvia palveluita ja sen tyyppisiä asioita. Ja näitä tosiaan työstetään nyt tässä niin kuin joka viikko ja tämä on nyt se tämänhetkinen tilanne, missä me mennään. Ja nyt kun kello on meillä on periaatteessa 19 minuuttia aikaa, mutta nyt valitettavasti kun tänne päin tuo yhteys nyt sitten olikin hieman haastava saada ton Hangoutsinkaan kautta, niin joudumme nyt tekemään sillain, että ellei nyt siellä chatissa kenellekään tule kysyttävää, niin paketoidaan tämä esitys tähän ja pistetään tämä yleiseen jakoon ja voitte palata tähän esitykseen ja olla yhteydessä meikäläiseen tai sitten sinne Innokylä-foorumille tai sitten voitte ihan omilla tahoillanne spekuloida tästä asiasta ja sitä kautta tuoda niin kuin näkemyksiänne meidän suuntaan. Ja jos on joku paikka tai taho, jossa haluatte, että meistä joku tulee puhumaan näistä periaatteista ja workshoppaamaan, niin olkaa siinäkin asiassa yhteydessä. Jos en mä ehdin, niin meillä tässä julki-ICT-toiminnossa niin kuin moni ihminen, joka pyörii ja työstää näitä periaatteita omasta näkökulmastaan, niin mielellämme sitten tullaan ja keskustellaan näistä aina sikäli mikäli saadaan aikatauluihin sopimaan. Mutta aikatauluhan meillä on tosiaan siinä mielessä tiukka, että me eletään nyt 27. lokakuuta ja vajaa 2 kuukautta, niin me ollaan jo joululomassa ja silloin meillä pitäisi olla nämä paketissa. Eli ei tässä enää montaa viikkoa ole saada, niin kuin se sanotaan, se 10 periaatteen kärki kasaan. Mutta meillä on, sanotaan, että me saadaan se materiaali kasaan ja me saadaan varmasti hyvät periaatteet kasaan, mutta timanteiksi me saadaan ne vaan sillä, että me työstetään ne yhdessä ja mahdollisimman avoimella sidosryhmätyöllä. Hyvä. Mä kiitän kaikkia mielenkiinnosta ja toivotan osallistumaan ja toivottavasti osallistutte kaikki tähän toimintaan mukaan. Kiitos.